Nyt on elokuu ja minä olen Viljaa. Syksy saa. Joo, se on syksy nyt. Joo. Pimeetä ja flunssa. Juu. Ja minäkin kaivoin kuvausvalon esiin, kun ei eteen sen niin. Näe. Niinpä. Joo, ja kuvausvaloissa jalokivi kimmeltää. Joo. Me tässä mietittiin, tai sä olit mietittää vanhempaa ja... Ei tästä nyt kauhean pitkä aikaa, kun mä tämän kaupasta ostin. Niin, ne on semmosia musta räikeitä ollut tässä ne uudet, ja mun mielestä logokin on se vanha. Tämä on vielä uudempi. Niin, no mutta mun mielestä se näyttää siltä vanhalta sarjalta. Joo, luultavammin se on. Mutta ei meillä ole tämmöistä tämmöisiä pinkkiä. Joo, ja oli tää 2019 asti voimassakin. Joo, 3 kappaletta 150 tonnia ja 5 euroa on se pienin. Joo, toivottavasti tulee edes omat takies sitten. Ja raputuskolikkona meillä on semmonen... Kolikko, jonka punainen paholainen meille sylkäisi. Joo. Näette sitten perjantaina. Slovensko. Joo. Vuodelta 2009. Joo. Euro, joka on 2,5 euron arvoinen. Niin. Ja näytän vielä sitä. Siinä oli semmoinen hauska ominaisuus. Taitaa olla niitä ainoita eurokolikoita, jotka menee tuollain vähän niin kuin rajojen yli tuosta noin. Totta. Mm. Joo. Ei ole pysytty siellä keskellä. Pilvi on laajennut. Joo. No niin, mutta sitten tämä on tämä tuttu juttu. Minun numerot, sinun numerot. Ja 4-4 pitäisi löytää ja 4-1 tuolta alta ja 5:llakin voittaa. Katsotaan nyt sitten. Hyvät tiisaukset. Se paljastui jo. 5. Tuli huonosti raaputettu. Että olisi tullut tonne. Joo. Ja sunkin hienot raaputuskynnet ehti mennä jo. No, vähän on kasvanut jo. Oli 9. Siellä olisi ollut satanen. Kuitenkin kovin pimeä. Joo. Sinä tuot varjoa sieltä. Niin, mä taidan tuoda. Mä olen semmoinen synkkä ihminen. 14. 20. Joo, no, satanen olisi mennyt sieltä. No nyt. 2,4. 500 olisi kelvannut, kyllähän se. Joo. No. Jos mä nyt sitten nollat täältä. Siellä on 007. Tai siis... James Bondin pikkuveli. Ja 5 siis yritetään. Läheltä. Toi oli se agentti, joka aina kuolee siinä alussa. 50 tonnia. No niin, sitten 4-4 tai 4-1. Ai. Ei. 4-9. Se on 10. Yksi chanssi sitten vielä on siinä. Noka, eipä näytä nyt sitten sen enempää. 42 siellä oli elämän tarkoitus ja se olisi tuonut meille 500. Tää on nyt ihan... Jääkö tämmönen meille kokoelma? Jäi. Vielä tämmönen vanha arpa. En olisi halunnut, olikin halunnut ennemmin rahaa. Joo. Okei. No? Aina ei voi voittaa edes joka kerta, jos edes silloinkaan. Ehkä se punainen paholainen tuo meille sitten perjantaina jotain. Niin. No niin. Moi moi. Moi moi.